onnellinen? Onko tämä ehkä henkinen umpikuja? Tänään mä puhuttelen niitä liekittäriä, jotka ovat jo aivan liekkimatkan loppuvaiheilla ja tuntevat olonsa onnelliseksi, vaikkei liekki vielä fyysisesti ole heidän elämässään. Ja vaikka siis olet onnellinen, kuulet välillä pienen kysymyksen, entä nyt? Sä olet siis onnellinen, vaikkei liekki olisi sun luonasi. Elämä soljuu eteenpäin ja kaikki on rauhallista ja siisteistä. Sä katsot hymyillen ajassa taaksepäin ja huomaat, kuinka sun elämä on muuttunut, kuinka sun elämä tänään on aivan erilainen kuin se liekkisi kohdatessa oli. Sä tunnet nyt suurta rauhaa ja olet tyytyväinen kaikkeen, mitä sä ympärilläsi näet. Sä et ole aikoihin enää millään tapaa juossut liekin perässä, et ole häntä stalkannut, eikä sua kukaan eikä mikään pysty sen kummemmin enää triggeröimään. Sä oot keskittynyt kehittämään itseäsi, sä oot keskittynyt elämään ja sä tiedät sekä tunnet, että onnellisuus ja rakkaus on sun elämän tehtävä. Sä tunnet syvää luottamusta matkaan, sun rakkauteen, rakkauteen teidän välillänne ja siihen, että te tulette yhteen. Olet tosiaankin kaikin puolin onnellinen tällä liekkimatkalla. Mutta sitten sä kuulet tuon pienen hiljaisen kuiskauksen. Entä nyt? Siis kun sulla ei oikeastaan ole mitään pelkoja, ei alkuaikojen malttamattomuutta ja silti sun sisimmässä herää kysymys, mitä tämä tilanne nyt tarkoittaa? Onko tässä nyt ehkä vaara, että elämä jatkuukin aina näin eteenpäin? Mitä jos kaikki jatkuukin näin vielä vuosikausia, vuosikymmeniä, eikä mitään tapahdu? Onko tässä ehkä vaara, että jos et yhtään sittenkään keskity liekkiin, jos et hänen päivittäin aktiivisesti sitoudu, jos et häntä manifestoi, onko silloin vaarana, ettei hän jatkakaan kehitystään? Mitä jos hän jääkin junnaamaan sen vuoksi paikoilleen eikä koskaan tule luoksesi? Mitä jos nyt tosiaankin olet jättänyt kaiket ajatukset hänestä ja tämä ajautuukin aivan väärään suuntaan? Mitä jos ette koskaan tulekaan yhteen? Mitä jos tämä onnellisuus olikin kaiken tarkoitus? Mitä jos tämä hengellinen kasvu olikin päämääräsi? Ja elätkö nyt nunnana yksin loppuelämäsi? Oletko ajautunut henkiseen umpikujaan? Nämä kaikki ajatukset on vielä sun vanhan egon ajatuksia. Ja herää kysymys, että mistä sä tunnistat, että tämä on tosiaankin egon työtä? Ja sen sä tiedät siitä, että egon kysymykset herättää aina negatiivisia tunteita. Mutta miksi sun ego tekee tämän? Se tapahtuu ihan tottumuksesta. Sun ego on tottunut kyseenalaistamaan kaiken, koska ei usko mitään. Ja kuinka sä nyt sitten tiedät, että oletko ajautunut henkiseen umpikujaan? Ja sun tilanteessa, jossa ajattelet, että ja tilanteessa, jossa sä oot kaikin puolin päästänyt irti liekkiin kohdistuneista vaatimuksista ja odotuksista ja sä olet sisäisesti täysin rentoutunut ja siirtynyt luottamukseen, niin silloin ensimmäistä kertaa sä et enää tunne riippuvuutta, addiktiota häneen. Sä tiedät ja tunnet luultavastikin tunteen riippuvuudesta, esimerkiksi kahviin, karkkeihin, suklaaseen, savukkeisiin, alkoholiin, telkkarisarjoihin tai muuhun vastaavaan. Silloin sä tiedät, että juuri ennen seuraavaa kulausta, suklaapalaa tai muuta vastaavaa, sillä hetkellä se vierotusoire on suurimmillaan. Mutta mitä tämä vierotusoire oikeastaan on? Se vierotusoire on puute, jota sä yrität täyttää herkuilla,
tai lasillisella tai jollain sarjalla ja niin edelleen. Ja nyt tässä sun elämän uudessa tilanteessa, jossa sä tunnetkin vain suurta rauhaa, sun ego huomaa siis, ettei sulla enää olekaan mitään vierotusoireita. Ja tää tilanne sun egoa ei miellytä lainkaan. Ja sun ego alkaa siis kuiskailemaan, että nyt sä oot kuule menettänyt kontrollin sun elämästä täysin. Eihän tässä nyt voi mitään tapahtua, jos et mitään itse tee. Ja niin sä ajaudut vain johonkin henkiseen umpikujaan. Ja et varmasti voi mitään saavuttaa näin tekemällä. Sun ego on tottunut tuntemaan niitä vierotusoireita. Se on tottunut elämään eräällä tapaa jatkuvassa puutteessa, tuntenut olevansa erossa kaikesta, erossa liekistä, erossa rakkaudesta. Sun ego on tottunut kokemaan vain sisäistä tyhjyyttä. Ja silloin kun sä olit täysin tuossa tilassa, silloin sun ego oli vahvimmillaan. Kun sä olit syvässä tuossa tyhjyydessä, kun sä olit erossa kaikesta ja erossa myös itsestäsi, silloin sä olit luonut egoon. Ja egohan on aina tehnyt tehtävänsä sen perusteella, kuten sä olit itse sen luonut. Se oli kontrolloinut aina sun elämää ja yrittänyt omalla tavallaan tehdä sinut onnelliseksi. Ego on tosiaankin aina yrittänyt parhaansa sen perusteella, mikä sillä oli käytössään. Ego tosin pystyy vain näkemään menneisyyteen ja on siten rajoittunut. Ja nyt kun sä oot kulkenut liekkimatkaa pidemmän aikaa, sä oot herännyt henkisesti. Sä oot herännyt myös siirtymään aina kauemmas pois ekon ohjauksesta. Liekkimatkahan on henkinen matka ja rakkauden polku. Se johdattaa sua rakkaudella ja kohti rakkautta. Sun ego on siis sun elämän aikana sekä alkumatkan varrella tottunut siihen, että sä tunnet jollain tapaa aina puutetta ja siten tunnet myös vieroitusoireita. Sä olet kaivannut liekkiä, sä olet kaivannut teidän yhteyttä, sä olet kaivannut kosketusta. Ja ego on siis todella hämmentynyt tästä uudesta tilanteesta, kun sä oletkin täysin tasapainoinen. Kun sä tunnet keveyttä, tunnet hyvää rauhaa, sä olet yksinkertaisesti sanottuna onnellinen. Ja vaikkei sun ego näe mitään ulkopuolista muutosta edes elämässä. Ego ei näe liekkiä fyysisesti sun elämässä, joten ei ymmärrä mitään syytä olla nyt onnellinen. Eihän egon mielestä ole mitään syytä tuntea rakkautta sydämessä, jos se rakkauden kohde ei edes ole fyysisesti sun luona. Miten voit olla mukaan onnellinen, jos et edes tiedä, mitä rakkautesi kohde tällä hetkellä tekee? Tämä kaikki on egolle aivan liikaa. Ja siksi ego keksi nyt tämän syyn. Olet varmaankin ajautunut henkiseen umpikujaan. Tämän on loputtava. Tämä ei johdata sinua mihinkään. Ja tähän egon syytökseen sä et myöskään pysty sanoilla vastaamaan. Et mitenkään pysty selittelemään. Ja oikean vastauksen tähän syytökseen sä voit tuntea vain sun sydämessä. Sä voit tuntea ja syvällä sun sisimmässäsi sä voit tietää, että sä olet juuri oikealla polulla, juuri nyt. Sä tiedät ja tunnet, että kun sä olet kulkenut tätä matkaa ja kehittänyt itseäsi henkisesti, sä olet kulkenut pois siitä eron tunteesta. Sä oot kulkenut pois rakkauden puutteesta, pelosta, surusta ja kivusta. Ja silloin sä tiedät ja tunnet sen vastauksen. Silloin kun sä oot löytänyt tuon sisäisen rakkauden lähteen, sä et enää esitä kysymyksiä siitä, että milloin se tapahtuu. Kysymyksen milloin tai kuinka kauan vielä, tämän kysymyksen esittää aina ego. Kun sä oot siis löytänyt lopullisesti tuon sisäisen rauhan ja rakkauden, ja kun sydän ohjaa sun elämää,
Silloin ei sun mieleesi nouse enää niitä kysymyksiä, kuten milloin, miten, kuinka kauan vielä ja niin edelleen. Sillä vain ego tekee kysymyksiä aikaan liittyen. Kuinka kauan vielä? Mehän ollaan jo niin vanhoja. Kuinka kauan vielä? Minä toivoin vielä yhteisiä lapsia. Kuinka kauan vielä? Pian on jo kesäloma. Nämä kaikki ovat vain egon kuiskauksia, sillä ajalla ei ole mitään merkitystä. Herään näkemään, että elämäsi on täynnä runsautta ja rakkautta, täynnä kaikkea sitä, mikä tekee sinut onnelliseksi, kun otat sen vain vastaan ja avaat silmäsi sen näkemään. Tiedä, että et voi kiihdyttää liittoon tuloa sillä, että teet jotain liekin suuntaan. Tarkoituksesi on vain nauttia nyt onnellista elämää ja poistaa ajatuksistasi vain kaiken sen, mikä sinua estää olemasta onnellinen. Parantaa ne haavat, jotka sinua estävät olemasta onnellinen jo tässä ja nyt. Tiedä ja tunne, että kaksoisliekki liitto on matkasi pää. Happy end tällä matkalla on täysin varma, luota siihen. Toivotko sinäkin tätä syvää rauhan ja luottamuksen ja onnen tunnetta matkallasi? Varsinkin matkan loppuvaiheella on usein vaikea itse nähdä niitä sokeita pisteitä, jotka vielä estävät siirtymästä täyteen luottamukseen. Otathan silloin yhteyttä, niin voit tutustua mun valmennukseen maksuttomassa 1,5 tunnin puhelussa. Yhteistiedot sä löydät videon alla olevasta infoboksista sekä mun kotisivuilta www.rakkaus.fi. Ja siellä sä voit lukea myös, mitä toiset asiakkaat on valmennuksesta kertoneet. Kiitos oikein paljon, että kuuntelit loppuun saakka. Ja kuten aina, näytäthän jos pidit mun videosta. Kiitos sinulle ja palataan pian. Hei hei!